seurannut näistä, voiko paljon viihdyttävämpää olla pesäpallo kuin tämä. Tiukkaa koko ajan ja sen tasosta en sano mitään, onko se hyvää, huonoa vai erinomaista vai mitä ne on. Mutta joka tapauksessa yleisö viihtyy tässä pelissä. Tietysti aina se on katsottava näin, että kun kotijoukkue vie sen sitten, niin se jää niin kertautuu se homma. Ja kun kahden päivän takana on se tilanne, missä Kipa sai kyseenaikaisesti nenänsä tuolla ja patansa tuolla Joensuussa, niin oli semmoinen tietty henki, sama kuin Suomen armeijan lähdössä jatkosotaan vastaan jälkeen, että mitataanpas nyt kuka on kuka. Tässä on vähän samaa henkeä minun mielestä. No se siitä. No sitten aloitetaan vieraista Petri Pennanen mielipiteesi ottelusta ja sen kulusta ja mihin tämä kääntyi. Laaja ja kova kysymys heti siihen kärkeen. Vähän. Kyllä se on sitä, että niinku tuommoinen voittava peli, niin se koostuu siitä alusta ja himusta, mikä sillä pitää olla. Että ansaitsee sen voiton, niin tänään jostain syystä kaikki näytti ihan hyvälle tuohon ensimmäiseen vuoropariin asti, mutta siitä oli vähän jo aistettavissa, että nyt ei olla ihan oikealla moodilla jotenkin. Että hyvin vielä taisteltiin tuolla Räpylässä, että eihän se peli kesti sen takia tiukkana, mutta ei, oli kyllä vaikeeta katsoa noita prosentteja, niin ei meillä niin kuin liikaa ole tuossa päivä onnistujia, että enemmän niitä pitäisi olla, jos meidän olisi juoksuja tehdä. Että pitkästä aikaa näin, että jäätiin myöskin noissa kolmostilanteissa aika jalkoihin. Että Kipa oli tänään niin kuin selkeästi sillä sektorilla edellä, että halusi voittaa meidät. Ja jos oikein tulkitsin kollegaa tuossa viime pelin jälkeen, niin että hommia on tehty, niin hommia oli tehty ja me emme siihen pystynyt vastaamaan tämän päivän karkeloissa. Että harmittaa, oli semmoinen fiilis, että tiesin, että tämä saattaa olla jotain tällaista ja yritimme sitä kyllä jo tuossa niin kuin tämän päivän aikana kääntää, mutta harmittaa kovasti, että oli tämmöinen pliisu tämä meidän sisäpeliesitys. Tähän päivään olisi hyvää pesispäivää ansainnut, että mökin olisi vähän kopsuteltu palloa mihinkään, mutta tämä semmoinen torsofiilis. Joo, aika hyvin analysoitu tuon homman. Mulla on taas kiteellä semmoinen, että kyllä joskus meidänkin vuoro on. Jos kerran on olemassa tasapuolisuus olemassa, niin kun on katsonut niitä kaksi edellistä peliä, että aina tulee pataan, miten se tulee, niin sitten nyt kerrankin pojat omalla työllään sen teki. Ei tarvittu tolppaan lyötejä eikä mitään muuta, mutta tekivät kovalla työllä. Siitäkin palettiin kunnia, mutta ei voi myöskään väheksyä jomansuorisuutta, etteikö panneet kampoon. Että näköjään asenne ei ollut sieltä tulitetellä häviämään, ei varmaan. Eli kova ottohan siihen oli ilman muuta. No, sitten ihan kysyn, teilläkin on näköjään tuossa vähän lyöntijärjestelmistä vaihduksia. Neuvotetaanko tiettyjä miehiä vai? No, se on tietysti osittain sitäkin, mutta meillä on kyllä ollut tässä matkan varrella monia onnistujia ja tämmöisiä kuumia pelaajia, mitä aina miettii, että kun ne jää sitten vähän pienemmälle roolille. Että tähän päivään lähdettiin vähän semmoisen, tarkastettiin tuossa eilen tuota meidän kuormitustasoa ja tultiin siihen tulokseen, että tämän päivän mennään tämmöisellä, että toivottiin, että se tuo energiaa ja kyllähän tuossa niin kuin liitti ei ole turhaa tuossa vieressä, että kuitenkin niin kuin tämänkin päivän valopilkku tuossa, että ainoa kyllä nuo prosentit on semmoista voittavaa luokkaa ja hienoja ratkaisuja ja Päivisen Tommikin sai siinä vähän pienempää numeroa, mutta en tänään tainnut tuossa ruokaa liikaa olla hänelläkään. Minä tarkoitin lähinnä näitä juoksijoita. Että jaa, no siellähän on liukkaita ajokoiria jonossa, niin laitetaan niistä aina joku. Että mun mielestä Piirosen Konstalta kyllä hyvä esiintyminen tämä. Että joo, ei siitä kiinni, mutta kun siellä on kuitenkin semmoiset pikajuvat kuin Kallio tuolla vähän isommalla numerolla, että ja Kivinen hänen perässä, niin jotka kulkee kyllä. Mutta ei nyt tuikaan vähäisyyssä tuolta Kempaistakaan eikä Jussila missään nimessä. Että molemmat ovat kovia parivalikoita, mutta niin kuin sanoit, että vähän kuormitusta on tarkkailtu. Totta kai se on kyllä 28 matsia ja toivottavasti monta pudotuspeliä päälle, niin kyllähän siellä ratkaisee se, että siellä tarvii olla ensinnäkin niin kuin terveet miehet yhdeksikössä ja sitten, että olisi vielä sitä himoa ja halua, mitä sanoin tuossa alussa, että kun se siitä syntyy se oikeanlainen pelimooli, niin ei sitä paranne tähän kesän mittaan kaikkea hukata. Että en tarkoita, että lähdetään mihinkään niin kuin vasurilla, mutta jos on varaa kierrättää, niin sitä yritetään välillä tehdä. Joo, selvä. No sitten,
Eri Litmanen, niin kuin tuossa jo pelijohtasi totesi, että Urroset ja Kattorin tulos on ihan niin kuin semmoista hyvää luokkaa. Minkälainen kuva sinulle tästä pelistä jäi? No siinä myöhemmin sattui tilanne, että kaveri saatti vertaa ensimmäiseen 30% joukkuetta, niin kyllähän me selvästi hävittiin siinä. Ja tilanteet, niin 30% kun häviää, niin harvemmin peliä voittaa. Ei tänne tehty kuin yksi. Vaikka räpylissä kaveri piettiinkin 5 annetussa juoksussa. Että kyllä hyvin tuolla ulkopelillä olisi voinutkin enemmän pisteitäkin ottaa, mutta tänään esti sisäpelissä. Niin kaikesta huolimatta kulkenut, vaikka hyvällä fiiliksellä tultiin tänne ja varmasti oltiin valmiina peliin. Niin tässä ei ollut semmoista sunnuntain rapulaa. Ei todellakaan, että kyllä niin kuin täysin freshillä mielellä oli kaikki mukana ja ihan niin kuin hyvällä sisääntulua meillä peli, että ei siis niin kuin heti alusta lähtenyt repsahtamaan, ei vaan lähtenyt kulkemaan ja ei saatu kurssia missään vaiheessa käännettyä. Joo, selvä. No sitten Mikko, jotenkin on luettavissa jotakin kuitenkin, että semmoista tyytyväisyyttä tuolla sisältä päin, oliko oikeassa? No kyllä, tämä oli meitä tähän mennessä tämän kauden paras peli, että erittäin paljon hyviä juttuja oli meillä tässä. Sitten pitää kuitenkin muistaa, että me Joensuun kanssa aika pitkällä historialla niin pahoja tappioita on ollut, joka ehkä kulminoitu siihen viimeiseen neljännen aloittavan päivisen Juhaniemen kierrätyksen, että siinä sitä näki, mutta sekin me jätettiin tavallaan nyt sinne sitten unholaan. Ja tultiin kyllä pelaamaan niin, että tietää, mitä siellä kentällä ollaan tekemässä, ja kyllä se minun mielestä näkyy. Ihan semmoinen kysymys, ei ole pakko vastata, mutta kysyn kuitenkin. Siellä sunnuntaina se kääntyy sitten Jomalle ja kaikki kunnia siitä voitosta Jomalle tietysti, mutta on pelinjohtajana, millä joukkueen motivoidaan? Millä se voi motivoidaan siihen iskuun, kun se tällä on? Millä motivoidaan tuossa vieressä oleva kovaluokan pelimies? Että ei jää sinne se tappiomiljala. No kyllä se varmaan se motivaatio sieltä talvelta tulee ja tuosta kesältä, että ei meillä tämä työnteosta jää kiinni tämä homma, että sieltähän se kumpuaa. Ja sitten kyllä mä olin hirmu onnellinen tänään, kun nähtiin tuossa 10 jälkeen, niin oli iloista porukkaa tuolla pukuhuoneella, että siitä on helpompi lähteä niin kuin viemään hommaa eteenpäin kuin että siellä oltaisiin suumutruna. Hyvä. Minä en kiusaa sinua enempää, mutta Ville Posti, ei kovin usein ole täällä tapahtunut, aina ollut siinä lähellä tuosta on. Täällä on mukava paikka olla vähän hikinen tämä on ja semmoinen tummentunut ilmapiiri, mutta kovan luokan suorituksia. Sisällä kun katsoo tätä, niin täydet 100. No joo, vähän meritaktiikalla lähdettiin kuin Joensuussa, ettei lähdetty pomppuun työmään. Väisestä vastaan siihen, että ihan tyytyväinen näin, että lähdettiin pysterin kautta. No miksi oli vietävä tuo Topio tuossa edessä? No ei nyt vielä tullut hirveästi jalkoja tästä. Tuo hyvin se lyhyellä kääntönäkyy kärkisi. Joo. No, jäikö sulle semmoinen kuva sitten vähän samanlainen kuin mitä tuossa huutarilla sunnuntain jälkeen, että tässä on kuitenkin saumat olemassa? Totta kai, ja olihan se vähän Joensuussakin, että ei olisi käännetty sitten. Erittäin tyytyväinen, ei ole pitkään aikaa jomaa voitettu. Hyvä. Minä en enempää arvosta lehdistä, olkaa hyvä. Mm-hmm. Huotarilta semmoinen, mikä oli pelissä suurin muutos sitten sunnuntain? No, kyllähän meillä ulkopelissä nyt niin räpylä kesti, että Ruskaisen Topi haki syöksykopin Samu Kallen lyönnistä ja sitten Postiville teki Kupperista palon siihen paikkaan, kun se pitää tehdä. Ja että tämmöisiä sinne niin kuin tuli. Simo pelasi ykköstilanteessa hienosti, että me oltiin räpylässä parempia. Totta kai sitten tuossa sisäpelissä niin tuo nollatilanne ja ykköstilanne niin päästiin siitä eteenpäin aika kivuttomastikin, että mitä ei Joensuussa tapahtunut. Kiitos.